No. Hyvää iltaa. Meillä on täällä tämmöstä. Tää on taas tätä. Mitä niissä pyörii Suuströmiä. Suströmi. Niin. Avaamme. Emme yrjaa. Joo varmaan. Mitä löytyy? Sehän pohkas sua naamaa eikä mitään. Ei se nyt niin pahaa oo. Ollenkaan. Aika pettymys tähän mennessä. Ei Kyllä. mitään. Tää imelä pieru tuoksi. Mitä rekkamien pieru perkele. Mä en tiedä minkä takia ihmiset yrjää, mutta Mitä tää teki? Sammu. Akkulo. Mulla on jonkinnäköinen laturi tuolla. Ei se haittaa. ei Täällä on oo. yksi. Voinks mä haistaa? Haista. Päällä. Ota vähän. Nyt niinku. No. Vähän eltaantunut. Hyvässä liemessä sillä hyvin saatana. Ei oo. Se on joku semmonen jännä. No. Makee tuoksu. Tuolta sun vittu. Sini. Hei nyt se alkaa tulee vähän täällä. Kyllä, joo. Kuuluu leviää. Asiassa ei tää kyllä mikään hyvä ole. On toi aika hirveä tuo haju. Se aluksi ei tullut. Sisätilossa on tullut parempi. Kato, kuvaappa kuvaa. Tätä muun päällä. Kato kuvaa. Joo, kun sitä meinas mennä mun kengälle, kun toi Kato mikro läikytti. täynnä. Mä tuun vähän lähemmäs. Kato miten Hyi vittu. Haistaksä se? On vaan se korkki. Joo. Kerää. Ei se ole niin paha. Ei oo paha. Hyvin. Aukasen nyt se. Joo. Mitä sä vaahtoot siellä? Nyt lähdetään niinku herkuttelemaan. Jaa. Oi se jonkun puljaka housuille, pikkuhousuille. Voi vittu. Mulla on vielä päästä maistamaan asti. Hyi vittu! Onko hyvä? Älä sinua! Älä sinne! Pois se! Mure! Naapuri! Vittu. Ruokamainen. Mikä vitukista ruokamainen. Oi vittu! Hyi Marko on oksentanut vielä siihen, että vittu varmaan syö. Tää on sulanut. Hyi vittu. Miten tää haju saa helvetti suusta selvästi? Vittu. Ei. Mun on pakko, sori.
Hyi vittu. Hyi vittu, mikä haju. Ei ollut ihan silleen päiväyspohjilla. No se on ihan nopille. Hyi vittu. Eihän tuonne mut Se niinku tulla pahenee koko ajan se haju. Se haisi vielä. Niin se tulee niinku lähemmäs vaan. Tää on mun silmissä. Hyi vittu. Tää haisee vähän jännälle. Hyi vittu. Oi se vähän jännä. Vasta mun sormia. Hyi vittu. Haisiko se joku? Joo. Kissahiakka haisee sille kussu kissa. No vittu haisee 2 miljoonaa kertaa pahemmalle. Hyi saatana. Hyi vittu. Se niinku pahenee koko ajan toi haju. Mites se tuo meille leipää? Tuo muovikassi. Hyh. Marko menee kotiin. Kuulta mä kävin kalassa. Kenen vika? Etkö mukaan oksenna? Kaikki muut on jo oksentanut. Ei, itse asiassa. Pahempia on tullut haisteltua. No ei tässä ole tullut vasta. Hyi vittu, toi niinku pahenee oikeesti koko ajan toi haju. Oot sä nauhoittanut kuinka paljon tästä? Koko ajan. Se on vitu hyvä. Niin, noniin. Pistä pois. Tässä on Strömsötä. Joo, menkö helvettiin sen kanssa. Moni. Suosittelen kaikille. Itse asiassa ei kellekään. Itse asiassa, vittu. On haistanut paljon pahempaakin kuin tämä, mutta ei tää niin paha oo. Ei jumalauta. Maku oli kyllä Hyi helvetti. Niin, maku oli pahaa. Itse asiassa haju ei ole niinkään pahaa. Oksensithan saa muuten sinne saatanan purkki. Niin, ihan se, kun Kaikki mä oon oksensi. maitosta. Kiitos ja näkemiin.